Idea-ikkuna, virtuaalinen työyhteisön uudistamisen työkalu, syntyi DESI-hankkeessa, kun Turun ja Jyväskylän yliopistot lähtivät miettimään, miten työntekijät voisivat saada muutoksia aikaan omassa työyhteisössään. Pirkanmaan ja Keski-Suomen sairaanhoitopiirit ryhtyivät kokeilemaan idea-ikkunaa käytännössä. No, meillä tuli äitiyspoliklinikalle tämä idea-ikkuna, kun meillä lähdettiin tekemään potilaslähtöisesti potilaan kulkua neuvolasta äitiyspoliklinikalle, synnytyssaliin, synnytyspäivystykseen, koko naisten klinikan läpi. Ja me haettiin sitä kautta tietoa, että minkälaisia ongelmakohtia meillä on, mitä hyviä asioita meillä on, onko jotain kehitysehdotuksia. Idea-ikkunan avulla työyhteisön jäsenet voivat kirjata anonyymisti havaitsemiaan ongelmia ja ideoita. Ja se oli hienoa, että sitten kun osastokokouksessa käytiin niitä asioita läpi ja sitten osastokokouksesta tuli se muistio ja sitten kuuli, että tämmöisiä asioita on keskusteltu, niin ajattelisin, että se kyllä motivoi sitä. DESI-hankkeen tulokset vakuuttivat rahoittajan ja nyt on käynnistynyt DESI-2-hanke. Sen keskeisiä tavoitteita on ideaikkunan kaupallistaminen ja hyödyntäminen myös uusilla toimialoilla. Nyt ideaikkuna viedään oppilaitosympäristöön kokoamaan opettajien kehittämisideoita. Toinen uusi kohde on vähittäiskauppa, jossa ideaikkunan avulla pyritään jakamaan hiljaista tietoa myyjien ja eri toimipisteiden välillä. Ideaikkunaa kehitetään edelleen myös sairaalaympäristössä. DESI-2-hankkeen tutkimuksen tavoitteina on selvittää, kuinka työntekijälähtöiset ideat ja kokeilut saavat alkunsa ja kehittyvät tutkittavissa työyhteisöissä. Samalla pohditaan, miten yrittäjämäistä uudistumista voidaan tukea työyhteisössä virtuaalisen työkalun keinoin. Tutkijat toimivat hankkeen aikana tiiviissä yhteistyössä yritysten kanssa. No, kyllä mulla toiveena on semmoinen, että kun tosiaan tätä palvelumuotoilla niin monella metodilla tehdään, että mulla tulisi tutkimuksellista tietoa siitä, että kuinka tehokas tämä oikeasti on. Mitä me saadaan tästä versus esimerkiksi haastattelut? Et mikä tämä on tämän painoarvo, kun mä vien tätä erilaisiin yksikköihin? Että mä voin syvällä rinta-äänellä sanoa, että me saadaan tästä niin kuin tosi hyvin tietoa. Että halutaan tehdä tästä semmoinen, mikä voisi tuoda terveydenhuoltoon juuri sitä osallistavaa menetelmää, sitä jokaisen ammattiharjoittajan omaa halua tuoda oman työpanoksensa ja oman panoksensa ja ideointikykynsä siihen palvelun kehittämiseen.